on Niin on, ja meidän näytti vielä paikat ja mullekin reitit varalta sitten, että tähän asti kun tulee, niin tästä kaivaa itse. Niin, siitä Älkää pensaan kaivako juuresta mun oli puhe lähti. Pensaan juuresta oli puhe lähti. Joo, älkää kaivako mun pensasta. Ei. Niin Täältä niin mahdollisimman pitkälle niin tullaan tätä niitoksen reunaa ja sitten koukataan tuonne. sitten tuosta vaan. Niin. Koittakaa tosiaan varoittaa pikkupensasta. Jos ei mitään muuta tarvii, niin se kyllä varastaa. Se muuta tarvii. Ei oikeastaan muuta. Joo, tietysti kone tekee jonkun verran jälkeen, no telat kun joutuu pyörittämään. Niin Joo, no sitä ei väkisellä. Joo. Niin just. Mutta kuitenkin koetaan jälkiä siistiä. Ja... Joo. No tuossa tulee niin puhelinkaapelin syöttö on merkitty. Kaivetaan se essi, että kun ei tiedä koskaan miten syvällä se on, niin ei katkaista tahalla. Että mieluummin kaivetaan näköön, että tietää missä se kaapeli on. Tästä menee talon sähkösyöttö, katsotaan omalla hakulaitteella, se jää myös kaivetaan essiin sen verran, että noin 70 senttiä kaivetaan essiin, että se, jos on syömällä, niin annetaan olla, mutta jos ei ole näköä, niin mennään päältä sitten. Tässä tarjous on ihan pinnassa, niin voidaan mennä sitten altakin, että ihan tilanteen mukaan. Että kyllä sähkö minun mielestä helppo korjata, mutta kuitu on hankala korjata. Että mieluummin annetaan katketa vaikka sähkökaapeli poikki, mitä kuituu. Mutta semmoista, tässä menee tässä esivalmistelussa aina oma aikansa. Ja monesti menee enemmän aikaa kuin itse aurussa, että on se sitten valmiina. Että se auraavan evätuurilla mennä, että annetaan mennä vaan. Tähän on merkattu nyt tuo. Joo, siinä on nyt tuo puhelinkaapelin runkoreitti ja täällä menee sitten niin talloon puhelinkaapeli. Tässä on 2 reittiä, pitää kaivaa vielä esiin. Ja mielellään vielä ei. Tämä taloon menevä sähkösyöttö ei ole merkitty, niin Tääkö on nyt se tutka? tää on se kaapelihangolaite, että se maalattaa niin vähän maalia siihen pintaan, niin muistetaan missä se menee. Että, ja silloin siinä on kaapeli, mutta syvyyttä ei ruveta kahtomaan, että kun se kohta löydetään, missä se on. Niin. Millä syvyllä tuo? 45 senttiä. Ja jos arvotaan 75 senttiä, niin se on poikki. Niin just. Ja tämmönen ohutkaapeli, talloon menevä puhelinkaapeli tuossa, joka menee talloon tuosta, se on kolmeparinen kaapeli. Että otetaan niitä säästellä ehyvenä. $40 senttiä. Sähkökaapeli tuossa.